Täällä on kauppa. Mä oon sokeena, ota mulla. Mä oon mykkä, mä en ei ku vittu. Mä en nyt lava silmiä kirjoittaa. Täällä on vettä. Tuolla on vettä. Tuolla on vettä. Vittu. Tuossa on vettä. Tässä tuttas tuon. Auttakaa, mä en näe mitään, mä oon sokea tippu. Tässä on tää uhri. Ei, tässä on yksi kohta. Kuuntele, että voitte katsoa kameroista. Mä yritin päästä karkuun ja hän vaan... Oliko hänellä joku ase? Hänellä oli pippurisulu. Ei sitä saa käyttää, vittu. Onko? Me yritti varastaa meidän kaupasta. Sen takia mä käytin. Ai minulla, ei tietenkään. Ai sä käytit, sinä? Kyllä, mutta sä et kuva mun avain. Ei saa kuvata sua. Ei saa. On se, että mä en kuvaa sua. Juhani, kuule, susta niin kuin salissa aika paljon juhlaa. Tiedän. Pitäisikö sun lopettaa? Tuo vartija kaasutti, mut ihan turhaa. Kutsukaa poliisi tänne paikalle, oikeesti. Siis toi on oikeesti ihan lapsesi. Lapsia. Mä kuunnelkaan, mä en pysty ampumaan mun silmi, kun on kirvelle vitusti. Ja mä yritin, se ei päästänyt mua ulos kaupan. Mä yritin lähteä ulos. Varastatko sinä? Toi myyjä, kaupan myyjä, joka on täällä kaupan. Muistaaks sä näkyy myös kamerat se, kun sä laitat lokeron sinne lauteen? Hei, mä en tiedä mikä homo, niin tässä on nyt käynyt niin, että... Helpottaako olo? Tässä on nyt käynyt niin, että tässä on Anton voi, vaan 22. Mä kävin varastamassa muuttuvan lonkeron. Tää myyjä luomaa mut... Kaasu tulee mun suuhuni, perkele. Mä voin kiltisti takasin. Ja sen jälkeen hän sanoi, että lähdetkö menemään ja annetko kaasua. Hän nosti kädet pystyyn ja antoi silkkimään kaasua. Ja lisää tiukasti. Mä yritin vastata karkuun. Juoksin ympäri kautta, mutta mun ei ole karkuun päivystä. Auttaaks, laita vettä? Siinä on se. Mutta mä en laittanut vastaan, mä yritin itellä. Sä en lähtenyt pois, vaikka mä sanoisin, että lähdet pois. Ihan sama. Anna mä soita itse poliisille. Auttakaa joku harrasta. Antakaa aina päällä. Mä en näe. Joo, mä laitan. Autan sua. Nyt. Joku venää, mä saa sitä auki. Nyt on päällä. Se on päällä. Se on päällä. Missä se on? Laita mun käytetään. Tossa. Mä en näe mitään. Noni, nyt. Pidä tosta, et sit tulee vettä. Noni. Ja sun kännykkä on maassa. Jääkylmä, laittakaa jääkylmä vettä. Please, mä tarviin jotain maitoa tai jotain. Please, ota mulle maito, ota mut rahaa, veli, missä oot? Veli, missä oot? Häh? Ootko sä täällä? Joo, no, mä oon varoisin. Ota, hae punas, kaks puni iso punas, mä toin juoksi. Joo. Helpottaako? Tuun pihalle. Mä tuun pihalle, kun... Se on mun suussakin sitä kaasua, hyi. Auta tuu.
mä sinun vuosi. Mä menen sinne. Yhden kuitin sille kaverille. Joo, hän tosiaan nyt... Onko se pippuri vai kyynel kaasu? Kato, mä sain sitä kaasu kurkkuun nyt vähän. Kumpi se oli? Ihan viranomaisen, mä en tuon sieltä pippurisumut. Pippurisumut, okei. Okay. Mun kurkussa mennään kirveen. Hän tosiaan yritti sun parantaa. Joo, mä en tunne häntä. Se on täysin tuntematon. Ei oo mun kaveri. Ei oo mun kaveri. Häh? Hän tässä toimi väärin. Okei, okay, siellä. Tossa, hei, hei! Tossa! Ota rahat, otat sä rahat takaisin. Pidä! Saan pitää, okei. Okay. Odota, auta mua, please! Joo, joo. Alkaa meillä. Hetkes, sekunnis. Auttaako? Auttaa. Yes. Käy please ottaa vielä yksi paikka. Tässä on euro. Yksi vielä. Onks se vielä? Se vasta nopeasti. Joo, mä en tiedä riittääkö. Riittää. Joo. No niin, hei. Anna vaan mennä. Joo, joo. Sulle myöhemmin mit vaan. Enää. Mä kaan ostaa yhden vielä. Mäkään ostaa. Ota myös paperi. Paperi? Okei. Hyvä. Ootsä ennen saanut kaasusta? Ootsä ennen? On, no tavitutpa. Ai okei. Okay. Ei saa antaa kaasua, saatana. Mäkään hakee. Mäkään hakee sille. Mä sigma boss. Mä olen sigma! Mä olen sigma boss! Siinä voi musta tapahtua pahoinpitellä, jos laittaa kaasua. Ota se huomioon. Venä, paljon saa? Euroa 65. Venä, euro. Kuusi. Viisi, ole hyvä. Mä en siellä lisää maitoa. Mä sain kaasua suuhun, mutta ei se haittaa. Tuttu pahalta suussa. Mä haluan paperit tässä. Hei tossa! Tässä! Hei tossa! Mä en tiedä kaasua, ihan Tossa! Hei tossa on paperi! Joo. Mä autan häntä. Hän on saanut kaasua. Pippurikaasu. Hei paperi. Saadaanko me jatkaa tästä autosta? Älä kiitos kuvaa mua. Okei, selvä. Annat selvä. Okei, mä lähden pois. Joo, hyvä. Okei, mä lähden pois. Kiitti. Noni. Okay.
Ja kun mä sen rahoilla, onks mulla sen rahat? Mä avaan oven sillä, mä avaan oven. Ei saa auki. En. Haluatko näkyä livessä? Haluatko näkyä täällä? Haluatko näkyä? Okei, sen. Sä olisit voinut lähettää. Haluatko lähettää terveisiä sun pojille? Haluatko lähettää? Okei, sen. Mä sain suuhun sitä pippuria, tai sitä kaasua. Tuntuu oudolta. Mä sain sitä kanssa sitä kaasua.
suuhun. Mitä muuta kuuluu? Hyvä, se oli hyvä. Hei, nyt sä vaan saa rahaa sinne Ullan grillin ruokaan. Saanko rahaa nyt? Hei, saanko? Saanko rahaa? Hei. Misofonia. Se on äänten pelko. Vittu. Äänten pelko. Hei, nyt mä menen syömään hampurilaisia. Hei, sopiiko? Ja mulla on se 9 €, missä mulla on kortti tossa. Heittäkää mulle se, että mä saan tänne kaiken jälkeen, että mulla on suussa vittu tuntuu. Laittakaa mobiilipeihin, hei. Stop kiusaamiselle. Laittakaa rahaa, niin mä saan. €30, 30, niin mä saan kokkiksena. Nyt on ollut niin hyvää kontsaa järjestänyt teille, niin pistäkää tuota 30 €. Heitä 30 sigmasäkki, niin mä saan tuota aurajuusto hampurilaiset ja kokiksen tosta Ullan grilliltä, hei. Mä sain vähän suuhun sitä pippurikaasua myös. Niin, mullakin tuli sitä kaasua saatana suuhun. Mm. Nyt se lähtee.